Moi! Tässä videossa mä kerron teille 3 outoa numeroa. Ensimmäisen numeron alku on +44. En muista tarkkaan muita numeroita. Siis tämä numero on sellainen, että kun se soittaa sulle tai sinä soitat siihen numeroon, niin sitten hän hokee Can you beat me? Muistakaa, Can you beat me? Se tarkoittaa, kuuletko minua? Jos vastaat kyllä, se käyttää sitä maksutodisteena, jolla se todistaa, että sä oot tilannut jonkun arvokkaan tavaran ja se lähettää vaikka sun koko omaisuuden. Jos sulla on vaikka jotain 1000 euroa, niin se laittaa ne sun ihan kaikki rahat siihen pottiin, että sun pitää maksaa ne. Jos sä et maksa, niin mä en tiedä mitä tapahtuu, mutta sun on pakko maksaa, jos niin tapahtuu. Numero 2. Tämä numero alkaa 6865. En muista loppunumeroita, mutta tämä numero on hyvin pitkä. Jos soitat tähän, tai se soittaa, tai no se ei soittele, mutta jos soitat tähän numeroon, niin sieltä tulee niin iso äänen voimakkuus, että sun korvat menee lukkoon. Sitten vähän on kulunut varmaan pari sekkaa, niin sä tuut kuuroksi. Sä et enää kuule ikinä mitään. Viimeinen numero on sellainen, en tiedä tämän numeroa, en muista, mutta tämä numero on se, että kun soitat, niin sieltä ei kuulu mitään. Jos annat tämän puhelun jatkua 3 sekuntia, niin sinulle tapahtuu jotain hyvin kamalaa tai outoa 3 päivän sisään.